ylivoimaisesti korkeimmat hypyt ovat näillä kiinalaisilla, eli hyvät ponnistukset ja eipä sieltä roiskeita tulee juuri minkään vertaa. Yli 50 mennään, ei mennä. 49,8, mutta se riittää kuitenkin siihen yksin ykkösijaan 1,2 pisteen ero australialaispariin. Kyllä. Ja sitten Malesia, Meksiko, Yhdysvallat, Venäjä ja suomalaiset edelleen viimeisenä, mutta 1,8 pistettä vain erottaa tuosta brasilialaissisaruksista tai siskuksista suomalaiset. Ja nyt kolmas kierros ja nyt aloitetaan sitten normaalit vaikeusasteiset hypyt. Eli tässä on taaksepäin 2,5 volttia taittain 3 tasan kerrointa australialaispari Mills ja Kin. Kakkosina siis kahden kierroksen jälkeen. Hyvä hyppy. Vähän roiskeinen on tuo Millsin veteen tulo, mutta eipä siinä paljon muuta pialla olekaan sitten. Siistimmät ojennukset on Millsillä, joka on siis tuonne tuomareihin päin ensimmäinen, joka nähdään. Eli siellä on tietysti sitten Kinin polvet vähän koukussa, mutta 68,4. Hyvät pisteet. Malesia, Jasmine ja Kam ovat jälleen vedessä, kun me tulemme mainoskatkolta ja katsotaan sitten 46,08. Se on ollut epäonnistunut hyppy. Eteenpäin 2,5 volttia. Taittain oli heidän hyppynsä. No, siinä ei ollut kuin 2,4 kerrointakaan. Sitten tulee kierrehyppy Yhdysvaltain parilta Ryan Houston. Eteenpäin 2,5 volttia koko kierteellä 3 kerroin. Hirvittävän paljon yli 3 kertoimisia hyppyjä ei yleensä nähdä. Tässä kisassa ei nähdä yhtään. Se 3 on siis isoin kerroin, mitä näissä pari hypyissä joukkuekilpailussa, kuinka päin vain niin on. Eivät ole ihan tuossa kierteessä samassa tahdissa. Siellä Laura Ryan ulopi tästä kuvakulmasta on nopeampi tuossa kierteiden teossa ja siitä kyllä täytyy rokottaa. No, synkrosta 7, tekniikasta 6, eli 60,3. Ihan okei pisteet, hyvät pisteet siihen nähden, että siellä noita pikkuvirheitä aika paljonkin oli. Carbonen Laatunen, he hyppäävät sisäänpäin 2,5 volttia kirjen, siinä on 2,7 kerrointa. Tällä hetkellä kahden kierroksen jälkeen ne ovat siis suomalaiset 8. Eli loppukilpailu viimeisin. Vähän yli menee nyt ikävällä tavalla Iira Laatusen hyppy. Voi harmin paikka, muutenhan se oli hyvää. Siinä oli tuo yhdenaikaisuus, samanaikaisuus, samankaltaisuus oikeinkin hyvää, mutta sitten tuo loppu jotenkin vaan karkaa. ...52-65, eli huomattavasti enemmän pisteitä kuitenkin kuin esimerkiksi Malesian parille. Yli 6,5 pistettä enemmän, eli siinä mielessä saadaan noita edellä meneviä ainakin osaa kiinni. Espinosa Chavez Meksikosta hyppää taaksepäin 2,5 volttia taittain. Siinä on tasan 3 kerrointa. Roiskeisempi Savesin veteen tulo. Espinosahan tulee todella hienosti. Teknisestihän se on hyvä hyppy molemmilta. Espinosalla oikein loistokas hyppy. No, on siinäkin roiskeita aika tavallakin, vaikka ei niitä tuossa ensiksi heti nähnyt. 60 pistettä on kuitenkin rikottuna, 60,3. Sitten 3 paria jäljellä. Cruz-sisarukset ovat seuraavina. Heillähän oli tuo edellinen hyppy epäonnistunut. Nyt tulee eteenpäin 2,5 volttia taittain, eli 2,4 kerrointa. Kovin on matala kertoiminen hyppy. Siinä on pakko onnistua kaukaa lankun takaa hyppää. Nikoli, oi oi. Tuo onnistus epäonnistuu kyllä nyt aika pahalla tavalla.
molemmat matkustavat saman verran eteenpäin, eli siinä on tietysti pieni ongelma se, että he hyppäävät pituutta, mutta hyppäävät samalla tavalla pituutta, joten tuo samanaikaisuus ja samankaltaisuus pysyvät kunnossa. 48 ja 24, eli nyt tulee sitten kyllä mukavalla tavalla Laatuselle ja Karvoselle tässä etua heihin nähden. Chapelieva, Smirnova, venäläispariin. Heidän hyppynsä on taaksepäin 2,5 volttia taittain. Siinä on 3 kerrointa. Eli tämän kilpailun vaikeimmat hypyt ovat nuo 3 kertoiset. Eli jos tässä nyt onnistuu, niin kaikki on mahdollista sen jälkeen. Yli 60 pisteen pitäisi päästä. Ei tuolla veteen tulolla kyllä ainakaan kovin paljon yli mennä. Smirnova tuossa lähimpänä tuomareita. Vaalea Smirnova tulee aika lailla hankalalla tavalla veteen, ja sitten täytyy sanoa, että Chapelieva siellä taustalla ei kyllä ojena polviaan, ei sitten lainkaan, eli kyllä tuossa tekniikassa on pahasti ja 6,5 vaan jää voimaan, mutta 63,9 se on liian paljon. Se on ehdottomasti liian paljon tästä hypystä, niin siellä oli niin paljon isoja virheitä. Ehkä kotiyleisön merkitys on jonkinlainen. Chen ja Cheng, he ovat jo johdossa. Heidän hyppynsä on sisäänpäin 2,5 volttia taittain, siinäkin 3 kerrointa. He ovat ainoa pari, joka on ylittänyt 100 pistettä 2 ensimmäisellä hypyllä.